Kuksan teko. Kuksan voi kaivertaa pahkasta tai sen voi tehdä vaikka metritavarasta. Kakkosnelonenkin käy paremman puutteessa. Huolehdi ensimmäiseksi, että sinulla on hyvät ja terävät puukot käytettävissäsi. Myös taltta on kovertamisessa tärkeä. Kovertamisen voi suorittaa myös erilaisilla jyrsintäpäillä ja poraamalla vieriviereen reikiä. Kun kuksa on saatu koverrettua, veistettyä ja hiottua, se on keitettävä suolavedessä useamman tunnin ajan, ettei se myöhemmin halkea. Seuraavaksi hiotaan vielä hieman ja on kahvikäsittelyn vuoro. Keitetään vahva pannukahvi, kuumaa kahvia kaadetaan kuksa täyteen, kahvin annetaan seisoa minuutin ajan kuksassa, jonka jälkeen kahvi kaadetaan pois ja kuksaan jääneitä lämpimiä kahviporoja hierotaan kuksan sisäpintaa vasten. Poroista irtoava kahvin rasva hieroontuu puun syihin, eikä muuta käsittelyä kuksalle tarvitse tehdäkään.